Nyt se näkyy Geek-mikki tässä. Vähän helpottaa elämä. Mitä sä oot tehty punaisia tommosia? Ai. Punaisia mitä? Se on vireä, mä leikkasin sen sieltä. Ai, se on vireä. Ai. Tässä Joni Härvää, pärjäät sä siellä? Joo, kyllä tää tästä. Eikö meillä ole mitään, mistä me rakennettais silta tosta ylit? No ei, kyllä se näinkin hoituu. No ku, noita taitaa vähän spawnata tuolta. Joo, jonkun verran. Manic Aquascepter, mikä ei. Ihan kakka. Sprays out a shower of water. Ei, se on vesipyssy. Sehän on ihan paras oikeesti. Niin, mutta tässä on jotain huonoa. -7 damage, -14 jotain. Oikeesti. Okei, näitä tulee jonkun verran tällainen tyyppi. No, vaihdetaan noppempi aseen. No niin. Teepäs siitä siltaa jollakin. Oi, siellä olisi avainjelly. Tule tänne tuomaan meille avain. Thank you. Tulee pallo. Pallo menee tulee. Pallo. Onko sulla mitään oikeesti rakentaa tuohon meille? On mulla kiveä tossa. Toi pitäis saa ammu musketilla sitä. Minä blokkaan sen ammuksia tälle mun miekalle. Joo, hyvä. Kohta tulee lisää. Pitäis rakentaa. Mä pistän tähän näin. Mulla on joku hiekka. Mulla on riff. Näin. Oh yeah. Häp! Motherfuckaa! Ai. Sitten otan tätä virreä tästä ihan henkeni uhalla. Uusi. Au. Vielä piti osua. Sielläkin on kultainen arkku. Ho, ja siinä oli painik. No, tästä menen kyllä seinän läpi. Tuolla on paikka. Paikka? Oho. Semmoinen. Kultainen arkku. Ai. Helvetin. Mikä? Siinä oli yksi piikki. Jumala. Tää Dunkion on kyllä yhtä Dunkionia kyllä. Niinku ihan hirveetä nää Dunkionia. Oikeesti miten ne on... Dunkion oli tarpeeksi vaikea, joten laitamme semmonen tämmösiä lisää paskaa tänne, jota sun pitää väistellä. Mä editoin tähän taas file tohon sun... hautakive. Niin Joni hautakiviä voisit editoi. Joo, mä jossain vaiheessa sille yksin pelin puolella, niin raahasin niitä ihan mukana ja kirjoittelin niihin kaikkea härryä. Voiko niitä viedä mukana? Joo, kyllä. Voi. Eikö niitä vasaralla voi hajottaa, että mukaan? Kyllä. Vois vaikka tehdä jonkun oman hautausmaan. Joo. Stäkkäätyks ne? Ei. Ei mitään haju. Rautapulikoita mukana. Hei, sieltähän sinä tulet. Tekeekö luilla mitään? Joo. Käy kahto craftingista. Niistä saa shadow armoreita vai mitä ne oli. Okei. Okay. Ja en myy niitä. Voi tehdä skull lanterneja. Siellä on pianon päällä ainakin niitä meillä. Niin, ja voi tehdä pianon. Niin, ja pianon. Okei, okay, mä pistän ne tänne arkkuun sitten. Joo. Mä oon candy gamea hirveesti. No. Sitä on kaikilla hirveesti mukana. Sitten meidän rakentais mennäkö... piparkakkutalota niin jonnekin. Joo. Tehdään se. Vois tehdä johonkin syrjempään. Ikki glow stickkejä, jee. Tosta vähän noin. Okei, mitä mulla on nyt mukana? No, ootko Joni pistänyt umpikujia solmuun? No tää justiinsa päättyy tähän näin, elikkä tää on umpikuja. Oisko tällä jotta... ylimääräistä shittiä, josta mä voisin tehdä paremman armorin itellen.
sinä armoria tarvii. Taitoa sinä tarvit. Bujaa! Oh yeah. Tuo oli kyllä odottamaton vastaus. No, the youth of the today are speaking in languages that are unfamiliar to, with, to or with what? Jätä se suomena vaan ihan. Ei tossa ollut mitään järkeä. Mulla on yksittäinen dirttiblokki täällä. Hyvä. Kaksi meteoriittia. Hyvä. Mistä ne on tänne tullut? Give me the fucking lantern. File. Tuollahan on kirjahylly. Onko? Semmonen. Jaa! Ai perhaa, mähän kuolen tässä kohtaa. Oh dear. Niin, ei meillä oikein oo armoria asti. Shitti. Koska sitä tarvitaan todella paljon. Mullakin on eihän mun armorit tuo ku... 12 on minun armorit. Mistä mulle tulee niin paljon sitten? Band of Regenerationista tulee... Obsidian Skullista. Antako Band of Regeneration armori? Joo, plus 3 defensee. Ja Obsidian Skulli on plus 4 defensee. Joo. Warding Shackle on plus 4 defensee. Ai sulla on Warding Shacklekin. Okei, sulla on niinku niistä jutuissa niinku... Niin, kato kun siis niinhän mä sanoin. 12 on minun armori. Joo. Ne on ihan sikaa hyviä, kun niitä sattuu tuolla. Joo. Käy hyvä tuuri. Niin. Wow, siinä on ansapansa. Tuota, rikotko sen paskaksi asti? Meni joo. Ammutko tuon? Keltasia soitti. Täällä on jonkun verran näitä silmiä. Ei mahu vireen. Mitä shittiä? Ui jumalauta! Ui jumalauta! Tota... Joo, tuo ansa oli kyllä ihan hyvässä paikassa, sanois. Tota... Right. Siis sä kuolit yksittäiseen piikkiin. No joo, kun seiso siinä tarpeeksi kauan näköjään. Et sillä onnistu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, tyhmä luuranko. Op. Sähkömies henkeen ja veren. Vaarannan täällä henkeni vireä leikatessani. Ammattiylpeys ennen kaikkea. Joo, mä haluan tehdä sähköjuttuja. Eikö täällä ole näkynyt nyt mitään ihmeellistä? Ei. Ei joo, ei. Eikö ne kuole, kun niitä päin kävelee? Oho. Jostain syystä ei. Siellä on ansapansa. Hyvässä pa... Toihan saa ollakin tossa. Nehän vaan tappaa itteensä. Ja tommonenhan me tehdään tonne meillekin. Mm. Mihin... Oi, siellä olisi muuten arkku. Oi! Ei, takaisin This one is mine. Ei, mitä hittoa? Sylkee minua. Deadly Magic Missile.
semmonen. Ui, magic missile, se on hyvä. 24 magic damage. Sehän on enemmän kuin tämä, mikä mulla on nyt. Mulla on 22. Ja se on siisti, sitä voi hiirellä ohjata. Siis pidät hiiren paikallaan, osoitat keskelle huonetta, painat pohjaa hiiren vasemman. Wow. Niin, eikö ookin kiva? Über. Kiva lelu. En tullut kattoneeksi, oliko siellä mitään muuta siellä arkussa. Just silleen, että night screw roll. Everything else. Oh, loot all. Haluatko tämmösen night owl potion? Kultaa pois, glow stickit pois, throwing knife pois. Ja otetaan arkku mukaan. Ai. Ai. No perkele, se meni mulle. Anna muu arkku takaisin, you scoundrel. No, saat tosta kaksi. Thanks. Haluatko ton Night Owl Potionin? No voin mä ottaa. Mitä mulla oikee täällä on? Mulla on pistoolikin, mä en kehtaa heittää ihan kaikkea pois. Hahaha, mikäs siitä tippu? Star. Ah, joo, siis manaa ja healthia tippuu tänne. No kynttilät on siistiä, kun ne pallaa veen alle. Ahaa, okei. Okay. Mulla on niitä 6 kappaletta peräti. Sitten kun pitää niitä kädessä, niin vihollisten spawnausreitti kasvaa. Eiks oo kätti? Ajaa, en tiennytkin. Toisaalta mulla on tää nopein ase koko pelissä. Jaa, mikä toi on? Muramasa. Mistä sä semmosen löysit? Arkustoa. Lahva valaisee kivasti. Wow! Puukki. Puukki. Wow. Puukki, puukki, puukki. Oh, moi. Suokaa anteeksi. Ei suora. Tota... Piu! Wow, wow. No niin, just näin. Se meni ihan normaalisti. Tossa on nappula. Mihinköhän tuota Shadow Keytä tarvitaan? Tiedätkö siellä, Joonas? Mitä? Shadow Key. Eikö sitä tarvita johonkin helvetin arkkujen avaamisen tai jotain? Mä en oo, joo, voi olla. Ah, siinä olisi pitää avain. Päästäänkö me tästä läpi? No. Saa. Au. No perse. Ai, kuka siellä suunnittelee tätä oikein? Nyt sä vandalisoitkin tätä paikkaa mennessä. Oh, ai, au. Onpas lyhyellä ketjulla tämän. Oh, tässä pitää olla varovaisesti. Onsa! Huomasin. Bastardo. Ah, ah.